Bö. Tällä videolla katsotaan nyt vähän syitä tähän mun auton vaihtoon ja oliko tässä nyt mitään järkeä ja tietysti, että mihin mä sitten oon vaihtamassa nyt. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta otetaan tähän alkuun ihan lyhyt kertaus tästä mun sähköautoiluhistoriasta ja sehän alkoi silloin 2019 sillä Tesla Model 3, ihan sillä karvalakki Teslalla ja sillähän tuli ajettua 2,5 vuotta ja aika lailla 100 000 kilometriä ja sitten kun mä sen myin pois, niin oli just tää sähköautokupla parhaimmillaan ja mä sain siitä aika hyvän hyvityksen ja se arvon alenema oli vaan 6,5 tonnia sen 2,5 vuoden aikana ja vaikka silloin oli ajettu 100 000 kilometriä, niin se on ehkä niin kuin paras autokauppa, mitä mä oon tehnyt, siis että myynyt käytetyn auton, niin hyvitys oli siitä kyllä tosi hyvä. Ja myytiin vielä silloin autoliikkeeseen, että ei edes suoraan yksityiselle. No sitten Teslan jälkeen tuli se Polestari ja se oli kanssa sitten vaan vuoden verran ja sitten mä olin jo sitä ennen tilannut tämän bussin ja sitten siinä sen takia sitten bussi tuli maahan, niin piti sitten myydä se Polestar pois ja se Polestar ehti olla kans about vuoden verran sitten ja sillehän tuli joku, olisiko ollut 30 000 kilometriä. Ja siinäkin se arvon alenema oli tietysti, niin kuin kaikissa autoissa se eka vuosi, niin on aika suolainen, niin se taisi olla jotain 10 tonnin luokkaa. Ja no, sitten Polestarin jälkeen tuli tää bussi. Eli tämän vuoden helmikuussa otin tän nyt sitten ajoon. Ja aika paljonhan täällä on tullut ajeltua. Nyt on melkein 32 000 kilometriä tullut tässä, ostaisin 10 kuukautta. Ja huoltokulut on tässäkin autossa ollut kyllä ihan niin kuin 0 euroa, että mä en ole edes pyyhkiä sulkiin vaihtanut. Onkohan mä edes pissapoikaa täyttänyt? Kyllä mä nyt varmaan sitä on joutunut täyttämään, mutta eipä kyllä ole niin kuin huoltokuluja ollut. Ja tässähän on niin kuin ensimmäinen huolto on sitten vasta 2 vuoden kohdalla, että vielä vuoden saa ajellakin, jos ei mitään ihmeellistä ilmene. Sähköä on kulunut keskimäärin 25 kilowattituntia satasella ja jos laskee siihen sitten vielä 10% päälle, yhteensä sitten on kulunut 10 450 kilowattituntia tämän 10 kuukauden. Ja mä laskin sen nyt tuohon niin täyteen vuoteen, eli mä arvioin, että sitten tuossa pari kuukautta kun tässä vielä ajellaan ja jos se tulee sitten kanssa siellä se uusi auto siellä helmi-maaliskuussa, niin sitten on ajettu se noin 40 000 kilometriä, niin siihen perustuu nyt tämä 10 450 kilowattitunnin vuosikulutus ja sehän on sitten euroina noin 1500, vähän reilu, melkein 1600 euroa. Eli kohtuullisen pienet kulut. Tietysti tässä tämä kulutus nyt on ollut isompi kuin henkilöautoissa, että vaan tässä tätä otsapintaa enemmän ja painoakin tietysti enemmän, niin kyllä se sitten näkyy kulutuksessa. Joo, ja sitä meillä on tietysti perheessä ollut tämä rouva lohikäärmeen Seat Mii Electric, jolla on nyt, onko 2,5 vuotta ajeltu, ja kyllä siinäkin on, olisikohan siinä yli 60 000 kilometriä. Kyllä tässä niinku kilometrejä on tullut aika hyvin, plus sitten tietysti nämä koeajoautojen kilometrit, mutta siinä nyt pähkinänkuoressa tämä meikäläisen sähköautohistoria, ja nyt sitten uusi on laitettu tilaukseen ja no eihän tässä nyt oikeastaan niin kuin ehkä silleen järkevästi ajateltuna ei olisi mitään järkeä vaihtaa autoa vuoden välein, mutta tässä nyt on muutama syy, minkä takia mä nyt sitten kuitenkin vaihdan tämän auton, vaikka nyt just on nämä kalleimmat kilometrit tällä bussilla takana, niin ehkä siinä ensimmäinen syy on se, että nyt tuli oikeastaan se mun unelma-auto myyntiin. Ja vielä 4-vetosena, niin se sitten kyllä aika lailla on se, mitä mä autolta voin toivoa. Ja siinä on ihan riittävästi tehoa. Siinä on yli 300 hevosvoimaa tehoa, tietysti kun se on 4-veto. Siinä on hyvä vetomassa ja
kiihtyykin ihan ripeästi, ettei varmasti tarvi jäädä liikennevaloissa kakkoseksi millekään teinipemarille. Ja siinä on sitten tietenkin, nyt kun se on neliveto, niin siinä on vähän isompi akku myöskin. Ja myös akun esilämmitystoiminto siitä löytyy ja lataustehokin on parempi kuin tässä. Ja melkein voisi sanoa, että kaikin puolin niin ominaisuudet on siinä uudessa autossa paremmat. Ja lähtöhinta sillä on vähän alle 60 000 ja tavaratilaakin on aika reippaanlaisesti, että siitä ei pitäisi homma jäädä kiinni. Mä en ole vielä päässyt koajaa tätä autoa nelivetona, mutta ei se mitään. Kyllä mä nyt luotan, että hyvä se täytyy olla, kun on kuitenkin isosta valmistajasta kyse. No sitten ehkä se toinen syy on se, että elämä on kuitenkin aika lyhyt ja ei koskaan tiedä, mitä huomenna tapahtuu, niin mä ajattelin, että mä heti hankin tämän mun unelma-auton, kun se tuli myyntiin. Ja toimitusaika on sellainen 4-6 kuukauteen, eli mahdollisesti tuossa 25 ensimmäisellä neljänneksellä se auto sitten olisi täällä luovutettavana. Et valitettavasti nyt joudun vielä tällä bussilla sitten ajelee tämän talven liukkaat kelit. Silloinhan se olisi ollut just parhaimmillaan, kun olisi tuossa tammikuussa saanut sen auton, niin olisi sitten päässyt nauttimaan siitä nelivedosta jo koko talven, mutta ei voi mitään. Toimitusajat mitä on, niin näillä mennään. No sitten yrittäjän näkökulmasta, niin ensi vuonna kannattaa nimenomaan hankkia vielä uusi auto, koska ensi vuonna saa tuplapoistot. Eli siinä ensimmäisen vuoden poistot on 50% sen auton alvin jälkeisestä arvosta. Eli tarkoittaa sitä, että käytännössä mä maksan ensi vuonna sitten ehkä noin 8 tonnia vähemmän veroja sen poiston takia. Plus sitten tietenkin se, mitä arvonlisäveroja saa vähennettyä, niin yrittäjän kannalta niin se on ihan järkevää pitää suht tuore auto alla. Ja varsinkin nyt, kun nämä tuplapoistot sitten 26 vuonna se taas palaa siihen, että ensimmäisen vuoden poisto on vaan 25% sen auton arvosta. Ja siitä se aina puolittuu se poiston arvo, mitä vanhemmaksi se tulee. Eli niin kuin yrittäjän kannalta tämä on sillä, niin kuin Hannu aina sanoo, että itse niitä rahoja ei saa pitää, joko ne menee verottajalle tai sitten ne voi antaa sille autokauppialle ja vasta palveluna saa sitten vähän uudemmalla autolla ajella. Niin mä nyt tässä ehkä noudatan myös Hannun viisasta neuvoa, että annan ne rahat mieluummin autokauppialle kuin verottajalle tässä kohti. Kyllä ne sieltä autokauppialtakin sitten taas varmasti aika suureksi osaksi menee sinne verottajalle, mutta mä saan ainakin sitten ajella uudemmalla autolla. Okei, tää on sitten se 4. syy, sitten on vielä 5. syy, mutta sen mä kerron sitten vasta, kun mä oon paljastanut, mikä se auto on. Mutta 4. syy on sitten se, että jos mä nyt kerran saarnaan näistä sähköautoista, niin et hankkikaa uusia sähköautoja, niin kyllähän mun sitten täytyy itsekin toimia esikuvana ja haukata sitä luotia ja ottaa vaikka se arvonallenema sitten joka vuosi. Mutta kyllähän tää silleen menee, että kun mä hankin uuden sähköauton, niin sitten sieltä putken toisesta päästä semmonen vanha diesel- tai bensapakettiauto sitten poistuu pelikentältä. Tämäkään bussi ei niinku katoa sen jälkeen, kun minä en sillä enää aja, vaan se seuraava omistaja sitten ajelee tällä päästöttömiä kilometrejä. Niin tällä tavalla se ketjussa sitten se viimeisin huonoin ja vanhin auto toivottavasti sieltä putoaa sitten pois ja saadaan just niitä saastuttavia autoja pois liikenteestä. Ja myös niinku turvattomia sitten myös sille kuskille. Ja onhan nämä uudet autot myöskin kaikkien näiden kuljettajaa avustavien järjestelmien takia niin paljon turvallisempia sitten kuin ne vanhat. Eli kyllä tässä nyt on tarkoitus myös pelastaa maailmaa yksi sähköauto kerrallaan. Että sitten kun kaikilla on jo sähköautot, niin sitten voidaan ajaa näillä vähän pidempääkin ja varmasti ajetaakin. Ja epäilen kyllä, että sitten tuolla mun seuraavalla autolla, niin sitten mä ajelen sillä useamman vuoden, että se ei sitten vaihdu vuoden jälkeen enää. Ja myöskin se seuraava auto, niin se on sen verran unelma-auto, että mun mielestä siitä ei oikeastaan puutu mitään muuta kuin V2L ja yhden polkimen ajo. Että sitten se olisi niinku täydellinen sähköauto. Mutta mikä se nyt sitten on se mun uusi sähköauto? Tässä on nyt monta hyvää vaihtoehtoa. Nyt jos aloitetaan ykkösestä, niin Ford Caprihan on nyt tullut markkinoille. Sitä voi tilata jo. Niitä ei vielä taida olla yhtään Suomessa ja toivottavasti tuossa joulun aikoina päästään sellaista koeajamaan.
Ja sitä saa myös nelivetona ja sehän perustuu tietysti tähän Volkswagenin MEP-alustaan, niin kuin varmasti moni sen tietääkin. Eli se on kyllä jo niin kuin hyvin testattu tekniikka siinä, että sikäli niin kuin aika varma valinta. Ja kyllähän se nyt tällaiselle Ford-miehelle ja Capri-miehelle, niin kyllähän se olisi niin kuin aika sellainen selkeä valinta, että semmoinen pitäisi kokeilla. Sitten se toinen hyvä vaihtoehto olisi myös Ford Transit. Ja syy siihen, että sähkö Ford Transit olisi nyt houkuttelevaa, on se, että hinnat on pudonnut 20 tonnia. Eli hinnat lähtee vähän yli 50 000 eurosta. Siinä olisi sitten tilaa aika paljon enemmän, jos niinku tällaista retkeilyautoharrastusta haluaa jatkaa, niin sinne saisi sitten aika paljon mukavammat ne asunto-olosuhteet. Ja siitähän löytyisi sitten myös korkeampaa ja pidempääkin versio. Että se olisi taas niinku tämän retkeilyauton kannalta niin ihan käänteen tekevä parannus ja laajennus voisi sanoa myöskin. No sitten kolmas tosi mielenkiintoinen vaihtoehto, no ehkä se ei ole nyt todellinen vaihtoehto, mutta Kia julkaisi tässä just tällaisen uuden pakettiautoplatformin ja siellä löytyy tällainen kuin PV5, josta nyt just viime vai edellisviikolla julkaistiin tuolla Amerikan SEMA-messuilla tällainen Weekender erikoismalli, joka olisi niinku just nenäpäähän sellainen, mitä mä haluan. Eli siinä on nelivetoa ja se on korotettu ja maastorengasta ja kattotelinettä ja erittäin monikäyttöiset ne tavaratilat siinä. Niin ai että, ja vielä tosi kivan näköinen, niin kyllä sellaisen olisin varmasti tilannut, jos sellaista voisi tilata, mutta sehän oli nyt vasta konseptia, kun ei vielä niitä peruspakujakaan PV5 on Suomessa vielä kuin vasta ensi vuonna jossain vaiheessa, niin aika pitkässä puissa se olisi sitten semmoista Weekenderiä odotella. No sitten se neljäs vaihtoehto, niin sehän olisi sitten Volkswagen ID Bus nelivetona eli 4Motionina. Siinähän on sitten aika kivasti kaikkea ja myös toisaalta hyvin tuttua ja turvallista, että tehoa löytyy sitten reilusti enemmän, jos tässä on 200 hevosvoimaa ja siinä on sitten 340 heppaa, niin sehän on aikamoinen urheilupakettiauto sitten. Varmasti ripein Volkswagenin pakettiauto, mitä ikinä on myyty uutena. Mutta se mun valinta, varmaan sen nyt moni tieskin, koska onhan mä sitä sanonut monellakin videolla, että heti kun se bussi tulee nelivetona, niin kyllä mä sen tilaan ja sen mä oon nyt sitten tilannut. Ja sitten se viides syy, minkä takia just nyt kannatti mun tilata tää auto, niin liittyy hankintatukeen. Ja nyt kun tästä tuli nämä uudemmat vuosimallit, niin nyt sitten bussikin saa hankintatuen myös siihen nelivetomalliin. Ja siihen sitten on takavetoseen saa 4 tonnia hankintatukea, koska kantavuus on vähän enemmän, ja nelivetoa sitten 2 tonnia hankintatukea, koska se kantavuus oli alle 680 kiloa, mutta joka tapauksessa tämän vuoden puolella se kannattaa nyt sitten tilata, jos haluaa saada sen hankintatuen. Mutta siis mä oon kyllä tykännyt tästä bussista tosi paljon. Tää sopii mun elämäntilanteeseen nyt aivan loistavasti. Tässä on tilaa, on kaikkea mahdolliseen ja tää on niin monikäyttöinen auto, että en mä nyt oikeastaan heti parempaa keksi. Jos tässä nyt olisi 2 penkkiä enemmän, niin sitten tää olisi vielä vähän parempi, mutta aika harvoin sitä on tarvinnut tässä käytössä. Ja tosiaan siinä neliveto 4Motionissa, niin siinä on sitten lyhyt versio, mikä mulle on tulossa, niin sitä ei vielä pitkänä näköjään ollutkaan, niin Cargona. Se on siis pakettiauto, Cargo tietenkin, ei henkilöauto. Siinä on vaan lyhyt versio saatavana ja siinä on sitten 1800 kiloa se vetomassa, niin se on aika hyvä. Et oikeastaan se ainut semmonen isompi puute siinä on, ettei ole edelleenkään sitä V2L, eli sähköä ei saa ulos sieltä pistorasiasta tai auton latausportista. Tai saahan siitä sen 300 wattia, mutta ei saa kunnon tehoja, että saisi niinku lämmitintä pidettyä päällä. Mutta toi Segwayn akkupaketti virta-asemaa on toiminut tosi hyvin, niin kyllä mä sillä jatkan sitten sillä uudenkin bussin kanssa. Mutta mennään nyt katsoa sitten, että minkälaisilla varusteilla mä sitten tilasin tän. Ja myöskin, nythän tämä bussi tulee sitten myyntiin. Mä yritän myydä tän nyt sitten suoraan, jos
jos löytyisi joku, joka haluaa joko tän niillä retkeilyvarusteilla tai sitten ilman, niin tämä tulee myyntiin. Mutta palataan siihen tuossa videon lopussa. Katsotaan ensin nämä uuden auton varusteet. No niin, katsotaan sitten vähän millaisia varusteita mä sitten siihen uuteen 4Motion-bussi otin ja minkä värinen. No niin, siitä nyt varmaan näettekin heti, että mustahan siitä nyt tulee ja musta väri ihan sen takia, että kun se Teippisami aina sanoo, että musta auto on paras siihen teippaushommaan, niin se on oikeastaan se syy, että jos tähän nyt on vähän niin kuin mietitty erilaisia teippauksia, mutta ehkä semmonen joku mattateippi siihen varmaan tulee ja ehkä vähän vaaleampi teippi kuin se musta. Eli sen takia tää Deep Black musta helmiäisväri lisävarusteena. Sitten on tuo ihan perus musta sisusta, titanium musta sisusta. Ja sitten on tää avustavat järjestelmät Plus eli Travel Assist, Lane Change Assist, ACC ja peruutuskamera kuuluu tähän pakettiin. Se oli 1960. Sitten otin myös lämpöpumpun 1130 €. En tiedä, olisiko sitä välttämättä tarvittu, mutta varmaan vaikuttaa jälleenmyyntiarvoa vähän. Sitten tietysti vetokoukku ja se 230 voltin pistorasia siihen matkustajan istuimen runkoon. Se on vaan 300 wattia, mutta kyllä sillekin on ollut monesti jo käyttöä, niin otan sen jatkossakin. Sitten otin tällaisen sähköjärjestelmän kytkentän moduulin jälkeenpäin asennettavia lisälaitteita varten. Mä en ihan tarkkaan tiedä mitä sillä tehdään, mutta se kuulostaa sille, että se kannattaa ottaa, jos nyt tekee tällaista retkeilybussia, niin siinä varmaan voisi olla siitä hyötyä. Sitten takaluukun ja takapariovien ympäristövalaistus. Luukun yhteydessä 2 LED-spottia, pariovien yhteydessä 1. Eli sinne tulee siis siihen luukkuun sisälle noita ledejä ja kun avaa sen luukun ylös, niin silloin se valaisee siihen niin kuin takaluukun alle, eli siinä missä yleensä seistää, niin mun mielestä se on aika hyvä juttu. Lisää valaistusta ja se maksoi vaan 40. Se oli halpa. Sitten otin myös LED-valot, LED-jalkatilavalot edessä 30 €. Se on ihan kätevä, jos lattialle putoo jotain, niin löytyy helpommin pimeässä. Ja nyt otin myös tuon kaukovalojärjestelmä Light Assist, eli siis ne automaattiset kaukovalot. Nehän voi ostaa jälkikäteenkin sieltä appista, mutta ajattelin nyt ottaa valmiiksi. Sitten tämä sama sivun verhoilupaneeli tavaratilassa kovalevyä 90 €. Se on aika edullinen, se kannattaa ottaa. Ja lasikuitu vahvistettu pohjasuoja takana 280. Ja se on siis joku pohjasuoja, joka tulee sinne takamoottorin alle. Suojaa vähän sitten sitä moottoria iskuilta ja kuralta. Viimeisenä sitten toi matkapuhelinvalmius ja induktiivinen lataus. Se on jäänyt vähän harmittaa, ettei tuossa nykyisessä ole sitä latausta. Niin ja lämmitettävä ratti muuten, se oli myöskin vielä. Mun käsittääkseni siitä jää nyt hintaa 65 460 €. Sitten täällä vakiovarusteissa on DC-DC Moonin 3 kilowattia. Tämä on myös tässä nykyisessä bussissa ja siihen me palataan kyllä tässä. Lähiaikoina tulee video tästä kaksisuuntaisesta latausta ja toi on se on kaksisuuntainen lataus. Mutta semmoiset varusteet siihen tilasin ja nyt sitten tietysti tämä mun nykyinen ID-bus takaveto valkoinen tulee sitten myyntiin. Ja mä ajattelin, että mä voin sen myydä joko noilla retkeilyvarusteilla, koska mulla on niihin kaavat olemassa ja mä tiedän nyt miten ne tehdään uudestaan. Jos joku haluaa tuosta tuollaisen, voisi sanoa, että Suomen ainoan sähköretkeily ID-bussin. Ei ole varmaan kyllä kovin montaa sähköretkeilyautoa muutenkaan Suomessa, niin voidaan myydä noilla varusteilla sitten. Eli siihenhän kuuluu sitten tämä kattoteline, sisävanerit, 3 kilowattitunnin virta-asema Segway, 400 wattin aurinkopaneeli, se vetokoukku on tietysti auton varuste. Sitten on ne seikkailumuovit siinä auton lokasuojien ympärillä, sitten ne sellaiset feikki-ikkunateippaukset ja ikkunoiden tummennukset, sitten on se maasähköliitäntä siellä auton takana. Ja nyt sitten jos katsotaan ihan vastaavanlaisen takaveto ID-bussin hintaa noilla varusteilla, mitä siinä on siis vetokoukku, Travel Assist, ajoavustin, se sisäpistoras ja ne vanerit siellä sisällä, niin sen hinta taisi olla yhteensä nyt 61 790.
Ja mä ajattelin, että tämän auton hinta olisi 45 990 ilman noita retkeilyvarusteita ja sitten 5 tonnia lisää, jos haluaa ne retkeilyvarusteet. Ja se 5 tonnia on siis ihan niin kuin omakustanne hinta, että siinä ei ole mitään töitä edes laskettu mukaan. Eli siinä saisi nyt valmiin retkeilyauton. Ja sitten vielä tietysti tämähän on ALV-auto, tämä myydään toiminimeltä, niin silloin siinä hinnassa on 25,5% arvonlisävero, jonka voi sitten yritystoiminnassa vähentää. Ja sitten jos haluaa vaan pelkän auton ilman retkeilyvarusteita, niin ne ikkunat siihen nyt jää ja varmasti myös ne valeikkunat, teippaukset, ne mustat teippaukset ja myös ne retkeily- tai seikkailumuovit siihen lokasuojan reunoihin ajattelin, että ne saa sitten mennä siinä mukana. Eli vähän rouheampaa ulkonäköä saa ja tietysti ikkunatummennukset jää myöskin. Ja tämä auto ei ole pakkomyynnissä, koska me ollaan K-auto Lohjan Markuksen kanssa sovittu, että mä voin myös viedä sitten ton ID-bussin sinne vaihdossa ja siitä on hinta sovittu, mutta en paljasta sitä vielä, koska katsotaan nyt, että miten tässä suorassa myynnissä käy, mutta varmasti siinä kyllä nyt on mahdollisuus säästää, jos tämän ostaa suoraan multa, koska epäilen, että se hinta on vähän korkeampi sitten, jos K-auto sen myy. Ja tosiaan tämä ei ole pakkomyynnissä, että ihan naurettavia tarjouksia ei kannata laittaa, mutta asiallisia tarjouksia voi laittaa tuohon sähköpostiosoitteeseen. Katsotaan sitten, että päästäänkö kauppoihin. Mutta miltäs vaikuttaa nyt? Oliko ihan järjetön autonvaihto taas kerran? Onko tässä mitään järkeä? Onko tässä jotain järkeä? Käykää kommentoimassa ja käykää nyt kommentoimassa myöskin, että mitä tykkäätte mustasta ID-bussista ja katsotaan sitten millainen teippaus siihen tulee joskus. Käykää kommentoimassa, tykkäämässä ja käykää tilaa kanava, jos sitten on vielä tilannut. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!